kysytkö sinä? Joo. Eli mitä sä harjoittelet tällä hetkellä Helsingissä? No minä en tällä hetkellä harjoittele mitään, koska minä jo toista näytäntökautta vierailen siellä näytelmässä, joka on siis, että otansa on ohjelmistossa ja mä käyn joka viikko Helsingissä esityksissä vaan. Ja että mitä en tällä hetkellä harjoittele uutta siellä. No mitä sä näyttelet sitten? No minä näyttelen tässä Lorgan, kirjailija Lorgan näytelmässä. Bernard Alban talo, niin näyttelen siinä sellaista ylintä niin kuin talouden hoitajaa. Espanjalaiset olot on niin erilaiset täällä, että varsinkin tämä, en tiedä koska tämä näytelmä on kirjoitettu parhaansa, niin olen semmoinen ylin talouden hoitaja, joka en paljon työskentele enää, vaan valvon niitä montaa tytärtä, jotka siinä talossa on, että ne miten käyttäytymistä ja kaikkea tuollaista, että se on sellainen rooli ja nimi on Poncia, miten se nyt sitten lausutaan espanjaksi, Poncia. Että sellainen on mun roolini siinä, suuri rooli ja erittäin mielenkiintoinen. No, kuka sinua ohjaa Helsingissä? No tämä oli Eija-Elina Bergholmin ohjaus tässä näytelmässä. No ketä näyttelijöitä sinua? No, itse Bernarda näyttelee Elina Pohjanpää. Ja sitten nuorinta tytärtä Adelaa näyttelee Sari Mällinen. Sitten siinä on Sanna-Kaisa Palo yhtenä tyttärenä. No, mikä on sun normaali päiväjärjestys näin freelancer-näyttelijä? No, se on niin kuin noin tavallisen ihmisen varmaan keitä, millään tavalla poikkeaa, että aamulla, että sitä nyt toivoo aina kyllä sitä, että voisi aamulla lähteä vähän lenkille ja muuta, mutta mulla on ollut niin hirveän kiire viime aikoina, että minä en saa mistään sitä aikaa, että mä pääsin kävelemään tuonne vähän laiskottelemaan. Mulla on niin kiire, että mutta onhan sitä, se olisi niin paljon kaiken näköistä, mutta ensin käytännön asiat tietysti vie jo paljon aikaa, kaikki asioittensa hoitaminen, mutta niin toivon, että mä pääsisin tästä rauhoittumaan niin, että mä voisin alkaa vähän lukea tuota ranskan kieltä, kun mä olen sitä niin kuin elämässä niin monta kymmentä, 20 vuotta jo aikaisemmin harjoitellut ja harrastanut, niin se on jäänyt nyt niin kauheasti, että ja kun ei voi kenenkään kanssa vielä sitten puhuakaan, niin se on ihan sillä tavalla, että täytyisi tästä niin kuin taas alkaa sitä vähän. Se on mun haaveeni. No, kerkeekö sinä harrastaa mitään kesäisin? Joo, kyllä mä kesäisin. Mä olen kova kalastaa. Mutta nyt ei ole vaan kaloja siellä mun saareni ympärillä oikein saanut erikoisemmin. Mutta tuntuu, että se on vähän nyt parantunut viime aikoina. Se oli niin vähän siellä Pajolan selällä tai Pajolan järvessä, missä mun kuvillani. Vaikka mä olen Vehkajärvellä, niin se ei kuitenkaan olen Vehkajärveä, missä mä olen. Se on Pajulan selällä, tää saari, missä mä olen. Entäs talvella sitten? No talvella kyllä. Mä toivon, että mä lähden nyt huhtikuun alussa etelään 8 viikoksi. Sitten kun mä tulen pääsiäiseksi, niin mä ajattelin, että jos mä sitten ehtisin ja menisin maalle sinne vähäksi aikaa. Taikka silloin kun mun alkanut, sitten mulla ei loppunut nuo työt Helsingissä, niin että vois mennä vähän talvilomalla sinne, koska siellä voi olla myöskin sillä tavalla. Mitä ohjeita sä antaisit nuorille tai niin kuin aloitteleville näyttelijöille? Niin, no jos ajattelee itsensä, niin tietysti omista kokemuksistaan haluaisi juuri niin kuin sanoa jotakin, niin kyllä mä ajattelin, että pohjakoulutus on hyvin tärkeä. Ja nykyisin miltei kaikki onkin, että ylioppilaana aloittavat ja sitten alkaa tämä teatteriopiskelu, että ja jos nyt aikaisemmin jo harrastaa, niin hyvähän se sitten on, että valtavasti tuommoinen rytmi on hyvin tärkeä näyttelijälle, niin varmaan sellaisia asioita pitäisi treenata. Ja yleistieto on hyvä pohja ja ammattiin sitten tietysti, mutta jos nyt teatterikoulun käy, joka on nyt ihan välttämättömyys nykyisin, niin siellähän sitten tulee ne asiat, ja jos
on pohjakoulutus, tuommoinen yleissivistys hyvä, niin ne minusta tuntuu, että en mä nyt oikein osaisi muuta sanoa. Että, mutta kyllä se sitten jo kokeissa nähdään, että kannattaako jonkun aloittaa, että onko lahjakkuutta. Kokeita on, kovat kokeet on teatterikouluun päässyt esimerkiksi. Niin en mä osaa oikeastaan, itse olen mennyt, se oli niin erilainen aika silloin, niin mä olen mennyt vaan nuorena teatteriin ja aloittanut niin kuin tuommoisissa joukoissa ja tai oikeastaan en joukossa vaan tanssimassa. Mä olin tanssi, kuuluin siihen tanssiryhmään ja sillä tavalla alkoi minulle sitten siitä alkoi tulla sitä repliikkejä heti ja mun onneni oli, että sain aika nopeasti yhden operettitehtävän, suuren operettiroolin ja siitä se oikein alkoi sitten, mä jätin koulun kesken ja menin tuota vakituisesti teatteripalvelukseen harjoittelijana 2 vuotta. Joo, ja sehän kävi nuorena kauheasti teatterissa. Joo, kyllä, mä kävin paljon. Mulla ystävättäreni isä oli teatterissa sillä tavalla orkesterissa, niin me käytiin musiikkijuttuja tietysti lähinnä, mutta isä ja äiti kävi paljon teatterissa. Ja sitten kun mä olin yksin 7 vuotta ennen kuin tuli sisar mulle, niin mä pienestä ihan lapsesta saakkaroin jättiin mukana, kun ei ollut ketään, kuka olisi hoitanut minua. Niin mä olen sitten tottunut siihen teatterissa käyntiin, että se oli sitten ihan semmoista, että kyllä mä hirveän paljon istuin Porin teatterin parvekkeella, aina parvekkeen reunassa halvalla paikalla, niin katselemassa näytelmiä. Ja sitten itse näyteltiin ja vähän niin kuin tekstiinkin värkättiin jonkun näytelmän mukaan, kun oltiin nähty, niin siitä saatu vaikutteita. Ja näyteltiin sitten jossakin liiterissä ja semmoista. Ja sitten isällä, kun oli räätäliliike meillä, niin sitten niitä työntekijöitä aina piti sinne saada katsomaan. Ja niitä otettiin sitten, oliko se 25 penniä vai mitä ne maksoi sinne sisäänpääsymaksua. Tämmöistä kaikkea. Sillä lailla se on lähtenyt, että ei mulla ole ollut koskaan mitään muuta työtä kuin tämä työ. Että no, kyllä. Sähän oot tuntenut ton Mika Valtarin. Joo. Ootko lukenut hänen teoksiansa? No en ole mitään elokuvia kattanut viime aikoina. Joo. Joo, kyllä joo. Mulla on tuossa paljon hänen teoksiansa, missä on ihania omistuskirjoituksia. Että kyllä olen tuntenut hänet ja se, en muista oikeastaan, että miten, missä olisinko aikaisemmin sillä tavalla, mutta hän, sitten me näyttelimme täällä Työväen teatterissa yövierasnäytelmän, jossa Eero Roine ja minä näyteltiin niin kuin pääosia. Ja silloin Valtari oli täällä paljon, kävi ja myöhemminkin sitten, ja siihen aikaan ystävystyin ja niin vaimonsa Marjotan kanssa, niin kävi paljon täällä ja niin poispäin. Ja sitten kun mä kävin Helsingissä, niin mä usein kävin heillä. Ja olin ja Mika oli hyvin hiljainen, hissukka, puhui hyvin pehmeästi ja kauniisti. Ja hän touhusi kauheasti, että nyt Sylvi, että minä olen ostanut semmoisen hyvätelät ihmistä. Niin jotakin hyvää sitten ja nyt syödään ja ne vaimonsa laittoi ruokaa ja keittiössä siellä istuttiin Tunturikadulla, missä heillä oli ihana asunto. Ei kovin suuri, mutta kaunis ja ihanaa taidetta ja veistoksia ja hienoja tauluja, rokkeitakin. Hän oli hyvin, minusta hyvin hurmaava ihminen, mutta minua jotenkin pelotti, kun hän oli varmaan hyvin älykäs, eihän hän sitä sillä briljeerana ja sitä näyttänyt, mutta niin minusta tuntui aina niin kuin aina seurassa, että mitä sitä vaikutti, että oli vasta ihan torvia tyhmä siinä, mutta hän oli hyvin vallottava ja hän oli jollakin tavalla minusta tuntui, että hän piti minusta kyllä ihmisenä, että se oli ihan mukava, aina kun tavattiin ja sillä tavalla. Joo. No,